on pakko tulla sieltä. Missä? Sohti kaverinsa. Downi. Hyvä. Leittaa. Tapoin ton. Hyvä kill for confirmed. Se tuli sun... Missä se menee? Liitä. Ammuta ylös vaan. One shot. Joo, se on ihan one shotis. Tos. Oi, no niin. Hyvä. Kiitos. Oho. Killed by Massimasa. Massimasa, 3 killia. Tai se tuli nollaks mulle sit kuitenkin.